Terve. Tässä on sitten sellainen uusi innovaatio Snaksarissa. Satatukulta tuli näitä patties. Ja näissä on dippi valmiina. Tämä on siinä mielessä uusi innovaatio. Tämä juustonmakoinen sai 2021 uuden tuotteen Hopesian sarjassa uusia tuotteita. Ja ihan mielenkiinnolla odotan. Tässä on niin kuin juustonmaku ja sitten on toffee. Ja koska tämä on voittanut hopeeta sarjassa, niin mä maistan sitä tietysti viimeksi. Mutta katsotaan vähän niin kuin, mitä näistä sanotaan. Riisi- ja kikhernejauhoista valmistettu snack suolaisella kinuskitäytteellä 46%. Riisijauho 24%, maito, karamellijauhe 11%, sokeri, rasvata, maitojauhe, rypsiöljy, kosteuden säilyttäjä, eräjauhe, maito, kikhernejauho 8%, polydextroosi, sokeri, voirasva, rasvata, maitojauhe, inuliini, mitähän se on, maltodextriini, suola, vehnätärkkyys, teemukointiaineet, saattaa sisältää jäämiä maapähkinöistä ja sesamista. Sitten tässä on ravintosisältö, niin 367 kilokaloria 100 grammas, rasvaa 16 grammaa, hiilareita 52 grammaa, ravintokuitu 11 grammaa, proteiinia 12 grammaa, suolaa 1,8 grammaa. Tässä on aika hyvin proteiinia. Että semmonen oli niinku tää toffee juttu. Mutta niin, maistetaan nyt tätä toffeeta ensin. Katsotaan sitten, onko tossa paljon poikkeava tuoteperuste. Täältä tulee hyvä toffeen tuoksu, hei. On siis laitetaan tuohon muutama niitä. Nämä on tämmösiä ovelan olosia tyynejä. Täällä on ilmeisesti sitten sisällä se. Tässä on kyllä, tää on ihan semmonen karamellin tuoksu. Tämmöistä kuokkeita sisältä. Siis näissä on dippi valmiina. Mä en tarkista vielä, että ei täällä ole mitään dippipussia mukana. Se olisi tyypillistä meikäläistä kyllä se homma, että ei niinku älyä kaikkea. Tämä on vähän sellaista lehtitaikina maista jotenkin, ja tämä on tämmöiselle huonohampaisellekin, niin kuin, tämä ihan melkein imeskelemällä sulaa suussa. On pakko ottaa ihan lisää vähän vielä. Tämä on niin kuin jotain karamellia, se olisi kyllä on niin kuin tosi voimakas toi toffeetuoksu. Nämä on niin kuin mä oon joka videolla vähän tämmöisistä tuotteista sanonut, niin nämä on just niitä, että käsi käy niin kauan kuin pussi on tyhjä, että näissä on vähän sama kuin sipseissä ja karkeissa ja kaikissa tämmöisissä. Ja vähän tuollain suun täydeltä, niin se maku tulee esiin. Siis täytyy sanoa, että on tosi hyviä. Nyt tulee tietysti kommenteissa, että aina Hanskille kaikki on hyvää, mutta nämä on sitä hyvää, plus. Ainakin tämä toffee oli sitten tämä, mikä on sen hopeapalkinnon saanut, niin maistetaan sitä, mutta katsotaan, onko siinä paljon erilaista se aineosa. Riisi- ja kikhernejauhoista, jauhoista valmistettu ja setarijuusto diippi täytteenä 46%. Tässä on riisijauho 24%, rypsiöljy, kirnu, maitojauhe
kosteuden säätäjät ja juustojauhe 9%, kikernejauho 8%, kosteuden säilyttäjä ja näin poispäin. Muuten aika samaa ja sitten 395 kilokaloria 100 grammas, 20 grammaa rasvaa, hiilareet 44 grammaa, ravintokuitua 11 grammaa, proteiinia 15 grammaa ja suolaa 1,4 grammaa. Säilytettävä kuivassa huoneen lämmössä, juusto 70 grammaa, näissä on pussi. Nyt kyllä odotetaan sitten vähän jännityksellä, minkä makusta tämä juusto on. Tästä tulee juuston tuoksu. Kun vertaa tähän, niin tässä on hyvä karkin tuoksu, niin tässä on niin kuin juusto. Että aika lailla samannäköisiä kuin nämä toisetkin, mutta tällaisia kivoja palleroita. Katsotaan, saako tuosta haukattua sillä, että tämä on samanlaista sisältöä. Tämä on vähän niin kuin lehtitaikinasta, mutta tämä ei ole lehtitaikinaa kaita. Tai siis voi olla sen tyyppistä. Tästä tulee kyllä voimakas juuston maku. Täytyy kyllä sanoa, että näissä on kummassakin ainakin makua reilusti. En mä ihmettele yhtään, että tämä hopeasi on saanut uusien tuotteiden kisassa. Olisi kiva tietää, mikä on voittanut ykkösiä, mutta kai se jostain Googlasta selviäisi. Mutta näissä on kummassakin semmoinen hyvä, voimakas maku. Siis no, pakko ottaa vähän lisää. Niin kuin aina on sanonut ja sanon nytkin, että suun täydeltä, niin maku on parhaimmillaan. Mä oon tosi positiivisesti yllättynyt, että kyllä niin kuin hyvä plus on ihan sillä tavalla, mutta tää on tosiaan vähän niin kuin lehtitaikinaa olisi tää juttu. Tää on semmoista, just niin kuin mä sanoin, hampaattomalla sopivaa. Siis kaisi just sitä, että pussi tyhjäksi. Se on aina näissä kyllä nää on. Tää on kunnon herkkua. Siis tää toffe on karamellia, niin kuin mä sanoin, ja tää on sitten vähän niin kuin suolasen nälkää. Pakko ottaa vielä vähän lisää. Kattokaa muuten sieltä kuvauksesta, niin linkistä toi verkkokaupan sivuilta, mitä kaikkea siellä satatokuussa on tarjolla. Ja siellä on mun käsittääkseni, nyt kun mä katsoin viimeisen päivityksen niiden sivuilta, niin joku, siellä ei ole niin kuin postituskulut mitkään hirveet, että ne oli jotain ihan muutaman euron luokkaa ja jostain 10 kilon paketista joku 4 euroa tyyliin, että siellä on kaikkea kivaa tilattavaa. Mä siinä, kun mä unboxasin niiltä paketin, mä laitan tuonne kuvaukseen linkin, niin siitä näette vähän, jos ette ole katsonut sitä, että mitä mä niin kuin sieltä sain, että siellä on tosiaan vähän joka lähtöön kaikkea lapsille, kaikkia limsoja ja tämmöisiä, että käykää tosiaan katsomassa. Ja nämä on kyllä ihan nämä on kyllä semmoisia niin kuin huippuja kyllä kans tässä kategoriassa, mitä sieltä tuli, että ihan vähän vielä kumpaakin. Vaikka ihan vaan 2. No noita tuli 4, en mä nyt enää takaisin bussilla. Mä jätän karkin maun suuhun viimeksi, mutta tää juuston maku on kyllä tosi hyvä.
vielä sitten tuosta karkinmakua suuhun. Vähän niin kuin jälkiruoka. Mutta kyllä mä suosittelen näitä kumpaakin siis ihan huipulla. Kyllä ne, näissä on kunnon maku, niin kuin mä oon jo varmaan miljoona kertaa sanonut tällä videolla. Että kyllä niin kuin jatkoon. Mutta tämmönen juttu tällä kertaa taas sitten. Ja kiitos kun katselitte ja tilakkaa kanavani, jos ette ole tilannut, kommentoikaa, peukuttakaa, jakakaa kavereille. Ja ei muuta kuin morjens!